Yep. Mitä näin? Welcome. Kiitos. Katsotaan missä mennään. Missä on? Tää tuoksuu rammusta aika hyvin. Ei. Tähän kuulemma safka. Grown, but these roots go deep and you can't blood a stone. So if you wanna push, I'ma shove. If you wanna spar, we can do it no gloves. And if you're gonna run at me, you better do it hard. Cause I fear no fall, no brawl, no scars. I'm 2 pounds shy of a bomb. I'm 1 shade short of alarm. I'm too past wrath that I'm calm. Got 2 last laughs in my palms. I'm 3 degrees west of a hurricane. 4-wheel drive with a ball and chain. I'm 5'7", I'm irrelevant. I'm 6'6". If you threaten my development, now see your wise man learns from their mistakes and lets the blunders of his brother serve to fill his plate. So best be on your way before the tidal wave breaks. Cause you don't wanna come to meet the reaper that awaits. You don't wanna say no more than a mom you can't afford. And you don't wanna let this turn in the lines of mine and yours. And you don't wanna press your luck, but back up and withdraw. Cause trust me when I tell you, you don't want that tooth and claw. And you don't wanna see inside a mind of savage kind. And you don't want that recognition of, oh, there goes that guy. But if you do decide that you were gonna play that hand and try, just think before you act, because your actions go around. Tommy will take you. A man with a grudge in the case. A man with intent on his face. If a man walks in the place, let it be known. Aban vastustaja. Kuten huomaatte, niin kaverilla on se, missä kupolisi on helppo osua, eikä se näin? Olitteko te eilen ollut tuolla sellussa? Sydämessä? Ei. Olitte. Mä luulen, bro lähimä anna pommia sinne huomenna vittu. Elokuva koko mökin vittu. Oliko se käännyin? Joo. Vittu jätkät. Mitä oli käännyin? Kerro. Siis joku pommivaaratilanne tai joku tommoinen ollut siellä. Äijät on ollut syömässä siellä. Huomen pommitetaan sit kun vähän pienempää suuta pojat, ei voi olla yleisöpaikka. Musta tässä on En tiedä mikä keissi siellä sit oli ollut. Kyllä sieltä on niinku jengi evakuoitu pois, mutta ei siellä ollut mitään. Tai joku oli ainakin kirjoittanut jossain netissä, että no ei siellä enää mitään pommia ole, että kyllä sinne kauppaan voi. Joo, ei mitään. Jos vais maa täältä, että kun lämmittämässä. Nyt nostas vähän tätä. Vaikka ei kuunnella. Hengitä syvästi. Edestäkäsi. Hyvä. Asia se. Sä toimit ruksimiehenä. Jes, kiitos. Should have thought it through before we turn the face off. Now this fool sounding like he gonna turn his bass off. This an ace card, cut the game short. You don't wanna have an escalation of the main sword. And you don't wanna feel the flame that burns pride. Now you know the reason why those sleeping dogs lie. Long way down when your head is in the clouds. All of the barons play, don't get in my way. Don't tell me I should bow, 'cause I'm no clown. This is not a game, don't get in my way. You don't wanna say no more than a mind you can't afford. And you don't wanna let this turn around on mine and yours. And you don't wanna push your weapon back up and withdraw. Cause trust me when I tell you, you
Kidi kettu! Mitä kuuluu? Joo, eli tänään Abba voittaa ensimmäinen erä, TKO. Kyllä. Kivalahti 3-2. Abba voittaa. Abba voittaa. Kivalahti 3-2. Äijät koos, puuttu vielä osa. Tulos. Onneksi Hyvinkää on kans kannustamassa. Todellakin. Eka erä ja TKO. No niin, sieltä se tuli. Kyllä. Tässä on nää Akramin kulmia. Tässä on tuleva bokseri ja tässä tuleva vapaa-ottelija. Nää äijät ottaa seuraavaksi amatööripuoli haltuun. Kyllä. Tai me otetaan. Niin. Me ollaan lähes kisaille samaan aikaan. Varmaan ekan erän TKO. Mä venän kyllä näkäätte Abbalta, koska nyt on kova matsi. Hyvin veikkaa. Kyllä. Ensimmäinen erä TKO. Heitä säkin joku veikkaa. Ensimmäinen erä TKO. Joo. Mitä liikkuu mielessä 5 minuuttia ennen matsia? Kohta lähtee. Se nähdään koko ajan. Ei mitään tule. Noin. Katsotaan eteen pastelee rauha. No, sama. No, just noin. No. Toinen hyppii, ettei mitään. No. Sun paikka tulee. No. Punaisen kulmauksen saapuu espoolaisottelija, joka tekee tänään ammattilaisdebyytinsä. Hyvät naiset ja herrat, Abdul Hussein! Amatööriurallaan hän on voittanut niin Suomen, Euroopan kuin maailman mestaruudet. Hän painaa edessä 61,3 kiloa. Abdul King Hussein! Ratkeaa toisessa erässä ajassa minuutti ja 16 sekuntia. Ladies and gentlemen, winner by technical knockout, Abdul King Hussein! On this shit. Mikä fiilas? Joo, hemmetin hyvät. Mä menen kohta Abba-fanien joukkoon riehumaan. Todellakin. Ville? Se meni ihan hyvin. Meinas käydä, alus meinas vähän hölmöillä. Ei enää hölmöillä. Vaikka et sais. Se oli hyvä. Jääkö se mitään? Wow. Today,
Joo. Ja sitten siitä oikealle. Tästä. Jotain kommenttia avaa suorituksesta.